Eli palvelutervetuloa. Mitäs? No niin. Haluamme kuulla, miten voisimme palvella sinua entistäkin paremmin. Mikä on sinulle tärkeää, kysyy Yle. Mikä on tärkeää? Euroviisut boikottiin! Euroviisut boikottiin! Verestä! Ylikädet kastuu verestä! TV-ssä nyt livenä! TV-ssä nyt livenä! Ylen kädet kastuu verestä! Ylen kädet kastuu verestä! Also today see it live! Also today see it live! Finland supports genocide! Finland supports genocide! Also today see it live! Also today see it live! Yle supports genocide! Yle